Autosi ulkopinnan peseminen on helppoa. Otat vain sienen ja letkun käteen ja ryhdyt töihin. Mutta auton puhdistaminen sisältä, se on täysin eri asia. Hienot ja elegantit sisustukset ovat pullollaan erilaisia nappuloita, syvennyksiä, koloja ja vekkejä. Jotta pääsisit näihin paikkoihin ja saisit autosi sisäpinnoista yhtä puhtaan kuin ulkopinnasta, tarvitset täysin uudenlaista puhdistusapuvälinettä. Kun haluat lian pois, suosittelemme sinulle CyberCleania, uutta vallankumouksellista puhdistustuotetta. Tämä mullistava tuote tekee vaikeidenkin paikkojen puhdistuksesta helppoa ja nopeaa. Painat vain CyberCleanin puhdistettavalle kohdalle ja se automaattisesti työntyy tiukimpiinkin koloihin vieden mukanaan lian ja pölyn sekunneissa. CyberClean mahtuu käytännössä mihin tahansa reikään tai loveen, jota et tavallisesti pystyisi millään puhdistamaan. Tämä tuote yltää joka paikkaan ja puhdistus onnistuu pienimmällä mahdollisella vaivalla. Painat vain puhdistettavan kohdan päälle ja vedät lian pois. CyberCleanin salaisuudet ovat sen 3 ominaisuutta, jotka on saatu yhdistettyä yhteen vallankumoukselliseen tuotteeseen. CyberClean jättää kohteen hyvän tuokseiseksi, vetää lian pois ja tappaa kosketuksessa olevat bakteerit. CyberClean muuntautuu mihin tahansa muotoon. Painat vain puhdistettavan kohdan päälle ja lika on poissa. Syvimmätkään paikat eivät jää huomiotta. CyberCleanin avulla kaiutinkotelot näyttävät uusilta. Ja paras on vielä edessä. CyberClean ei jätä jälkeensä tahmeaa pintaa tai muutakaan merkkiä itsestään. Kytkimet, nappulat ja ilmastointiritilät ovat puhtaita ja tuoksuvat hyvältä alta-aikayksikön. Tutkijoiden testit ovat osoittaneet CyberCleanin tappavan bakteereja. CyberCleanin kosketus vetää puoleensa likaa ja pölyä tavalla, jota et ole ennen nähnyt. Painat vain puhdistettavalle kohdalle ja lika on poissa. Voit käyttää CyberCleania monta kertaa. Väri-indikaattori kertoo sinulle, kun on aika hankkia uusi. Tervetuloa puhdistuksen uudelle vuosituhannelle. CyberClean on vallankumouksellinen ja patentoitu sveitsiläinen puhdistustuote.